Tänään esiintynyt kolme maailmanluokan yhtyettä. Kaikkia näitä 1970-lukulaisia yhtyeitä yhdistää voimakas kitaran käyttö. Yhdellä Helsingin Jäähallin lavalla nähdyistä kitaroista on varsin omintakeinen Suomeen liittyvä tarina. Fairport Convention tänään Turussa, Deep Purple ja Uriah Heep Helsingissä. Siinä yhdelle päivälle annos 70-luvun kitarasoundia. Tänään kuultiin myös kitaraa, jonka tarina on alkanut hyvinkääläiseltä pajalta. Tämä on punaiseksi värjätty, mutta tämä on sellaista puuta kuin Espanjan seetriä. Vaahteraa kannessa, tämmöinen hyvin erikoinen pala, mikä sattui löytymään. Nämä kuviot on niin villit, että se räjähtää toi puu tuossa kannessa. Otelauta on eben puuta ja siellä on sitten tämmöisiä myöskin tommosia mystisiä symboleita upotettu sinne, että nämä on aineeltaan aitoa helmiä ja simpukkaa, eli simpukan kuoresta sahattuja yksitellen ja sinne sitten puuhun upotettuja. Kitara löysi omistajansa pari vuotta sitten musiikkimessuilla Saksassa. Nyt oli edessä vuosihuolto. Säädettiin kaularauta, öljyttiin otelauta, sähköt, muut, kaikki kuntoon ja sitten vaihdettiin mikrofonit. Et hänellä on ollut toiveena tosiaan jonkun aikaa, että saisi siihen mikit, jossa on enemmän ukkosta. The More Thunder, hän kertoi mulle puhelimessa. Ja nyt meillä on More Thunder. Ja tässä kitaran omistaja, maailmalla yli 30 miljoonaa levyä myyneen Uriah Heep-yhtyeen perustajajäsen Mick Box. Jälleen näkemisen riemu oli suuri. My man. He is the man. Bye, you get